Me olemme Japanissa, Tokiossa, to be exact. Ja tää video alkaa vasta sen jälkeen, kun me ollaan oltu täällä jo melkein 24 tuntia. Damn! Ja mä en oo siis poistunut vielä hotellihuoneesta. Me tultiin tänne 24 tuntia sitten. Ja me tultiin tänne riidoissa. Ei olla itse asiassa vieläkään sovittu tai käyty riitaa läpi. Mut nyt me ei jakseta käydä sitä vielä läpi. Mut varmaan jossain vaiheessa on pakko käydä. Elikkä kello on nyt varmaan 10 lauantai-aamuna. Mä menin nukkuu eilen joskus 5 aikaa illalla. Ja nukuin aamu 6 asti. Joten nyt mulla on semivirkeä olo. Ja nyt me lähdetään hakemaan jostain matchaa ja tutkii, että mistä me ollaan. Mä en jotenkin vieläkään käsittänyt sitä, että me ollaan täällä. Ihan crazyä. Siellä. Tokio. Täällä näkyy, mulla on mustat housut, Salomonit jalassa, laukku, huppari, lasit päässä. Odotetaan vielä. Mr. Vincent, you ready? Yes. Motherfucker. Miten me ollaan? Me ollaan ollut täällä hetkiä, me ollaan ihan sotkettu. Hei, kuinka kauniita on japanilaiset tamponit? Mun täytyy ihan näyttää. Tämmönen vaaleanlila paketti. Tosi pelkistetty. Ja sit tällainen jätkipatukka. Niin, Vini on ehtinyt jo käymään. Eilen illalla oli koko sen 5-6 tuntia kaupungilla seikkailemassa. Mä ajattelin, että sen ei ikinä tuu takas. Mä kuuntelin Kerhotalon-podcastia ja nukahin. Sänkyy. Hello. Jännittävää. Ja siellä pitäisi olla aika lämmin. Varmaan 20 astetta. Ainakin. Ainakin. Ja aurinkoa. Eli tuntuu varmaan 25 astetta. Well, you look like a little badass. Tuo on ihan sairasti, että tää kävelee lapsia vai? Siis nyt tuolla on tollasia tyyppejä, jotka nuolee toistensa perseitä. What up? Keskellä kaupunkia. Keskellä kaupunkia. Mites nyt niin? Onneksi lapset ei tajua. No kyllä ne varmaan sitten, miksi noi tekee noin. Mut en mä usko, että ne tajuu. Me ollaan niin dirty minded, että me aikuiset. Tää on sun eka ruoka täällä. Jos ei lasketa sitä 7-Eleveniä, mutta ei lasketa sitä. Ei sitä ei lasketa, koska mä en edes muista, että mä olisin syönyt sitä. Hieno laulu. Hei, okei, nice. Hanna. Mun on varmaan turha tällaisia ostaa, kun mähän on silloin joskus ostanut, mutta sit mä ikinä käytän niitä. Okei, Hanna, missä me ollaan? Me ollaan Tokiossa, Kinsassa, to be exact. Atelier matcha joku kahvila. Odotetaan meidän ampalaa. Kello on. Tuli taas haukas. Siis mä en tiedä mistä se johtuu, mutta joka kerta kun sä laitat ton kameran päälle, niin alkaa hauduttaa. Johtuu myös varmaan siitä, että mä en oo vielä syönyt mitään, enkä saanut mun matchaa. Kello on 11.45. Se on jo aika paljon, se on niin lounasaika. Tää on 3. päivä
Tokiossa. Kolmas kokonainen päivä ja mennään kaupoille, vähän kattoo vintage-kauppoja. Täällä on ihan älyttömän hyvät vintage-kaupat. Mä oon ihan sekasin. Musta tuntuu, että mä oon sekasin myös sen takia, että mä oon tällä hetkellä vähän hukassa mun tyylin suhteen. Niin sit mä en ihan osaa päättää, että mitä mä haluun tai mitä mä tarviin. Mistä mä oon enemmänkin vaan ihastellut. Ehkä jotain hyviä löytöjä myöskin tehnyt. Mites? Nyt me mennään jo kattelee tästä vierestä yhtä vintage-kauppaa. Sitten me ollaan illaksi varattu Team Lab. Joo, iltapäivästä. Sinne sä oot varannut meille jo liput. Joo. Koska ne piti varaa etukäteen, koska ilmeisesti sinne on tosi paljon tunkua. Nyt ollaan siellä 1,5 tuntia ja sitten me mennään... Kattoo jotain temppeleitä. Joo, mennään Asakusaan. Mihin? Asakusaan. Kattoo temppeleitä. Joo. Fun. Vähän meininkiä. Ollaan vaan shoppailtu nyt viimeiset päivät. Niin mennään tekemään vähän jotain muuta. Mut se on ihan hyvä, koska tarkoitus oli myöskin se, että me ollaan vaan ensimmäiset 3-4 päivää täällä Tokiossa ja sitten me lähdetään Fujivuorelle meditoimaan. Joo, mennään sinne ottaa vähän easymmin. Tää tuoksuu vähän pizzalle. Okay, beautiful. Team Labiin. Mä oon nähnyt vain Instagramissa videoita tästä paikasta. Tää näyttää siltä, että kaikki aistit tulee nauttimaan. Let's go find out! Kaunista. Kato, täällä menee noita pikkukaloja. Joo. Pelasta. Ne on dinosauruksen munia. Joo. Tää tuoksuu ihan sikahyvälle. Ai. Illallistamassa. Missä me ollaan? Asakurassa? Asakasa. En oo ihan varma. Asakura. Ei kato tänne. Ja jos et sä haluu sun banaaneja, niin... Joo, se saat ottaa ne. Joo. Sä saat kyllä suklaalla päälle. Maistuu hyvältä. Onko siellä?
Asaita. Osa jäällä. Tänään lähdetään Tokiosta Mount Fujille. Täällä on pakkailut käynnissä. Yllättävän paljon on jo tullut lisää pakattavaa, mutta vitsi, täällä on ollut niin paljon kaikkea hyvää second handia shoppailtavana. Mä tein ihan silleen tietoisesti niin, että mä oon koko kevään yrittänyt ostaa mahdollisimman vähän mitään, jotta mä voisin sit tyytyväisenä ostella täältä. Laitoin myös Selfiin kauhean kanssa vaatteita myyntiin ennen kuin lähettiin. Mennään aamupalalle. Sä oot varannut meille bussin. Joo. Sitten otetaan bussi Mount Fujille. Kauan sinne kesti matka? Bussimatka kestää noin tunti 40. Noin tunti 40 bussimatka. Ihanaa, mä saan hetken aikaa istua. Meinaan lukea kirjasta muutaman sivun ja nauttii maisemista toisella silmällä. Ihanaa mennä hetkeksi pois isosta kaupungista. Mutta kiva tietää, että meillä on sitten vielä viimeiset päivät täällä Tokiossa. Että jos joku jäi kaivertaa mieltä tai tuli semmonen fiilis, että tosta paikasta mä olisin halunnut vielä vähän lisää, niin sitten tietää, että viimeisinä päivinä vielä ehtii. Mut nyt next up. Luonto. Rauha. Yes please. Mihin me mennään? Ollaan menossa Shinjukun bussiterminaalille. Otetaan bussi Mount Fujille. Ja jos halutaan olla vielä enemmän tarkempia, niin Fuji Kawaguchiko. Siellä on hotla. Siellä on kaikkea zen. Tää on tän matkan zen kohta. Mitä siellä tehdään? Otetaan iisisti. Ladataan akut, koska nyt on ollut rankat 3 päivää reissussa. Eiks vaan? Joo, niin ladataan vähän akkuja ja sit jatketaan seikkailua. Katsotaan. Kaikkea kivaa tullaan tekee. Mennään pyöräilemään ja ehkä haikkaa. Mennään luontoon. Meditoidaanko me siellä? Joo. Näitä mitä? Haluatko sä ikkunapaikan? Joo, kun mä kuvaan. Hei, tää on perfect. Mennään syömään lihaa. Kunnolla. Oot kuitenkin eka luomus. Joo. Kato. Apua. Me otettiin ihan liikaa. Paljon me otettiin. Tässä on joku 400 grammaa yhteensä. Joo. Tossa on Missä soup? Tässä on 200. Saadaan tehdä omat. Kello on 4:11. Heräsin puoli tuntia sitten. Good morning. It's Mount Fuji day. Jee. Mä olin iskuamassa videoa, kun mä herätin. Millainen olo? Oh my god, ekaa kertaa. Wow. YouTube. What's good YouTube? Kuinka monta kilsaa vielä? 3,5. Ei paha. Oot tänne. Tuli Anni.
4.40 herätys oli todellakin vörtti. En ois ilman sua jaksanut. Oi, no siellä näkyy taas. Hiljaiset kadut. Ja Mount Fuji. Jotenkin. Upea. Joo, ihan superhieno. Ja voin vaan kuvitella, miten täynnä kaikki nämä spotit olisi ollut, jos tulisi silleen päiväsaikaan. Tai edes pari tuntia myöhemmin. Niin. Kello on 6.30, ollaan oltu. 6.30 ja nähtävyydet. Täältä päivät nähty. Joo. Joo. Sitten myöhemmin vähän fotoja vielä tuolla. Joo. Mä kysyin Viniltä, monet se on herännyt, niin kuulemma 3.30, kun piti hoitaa vähän asioita. Mä kysyin, että mitä asioita? No, piti hakea sulle kahvi. Piti käydä hakea sulle smoothie. Piti hetken aikaa miettiä, että haluatko nousta näin aikaisin. Kello 2 mä heräsin ekaa kertaa. Ja? Silloin mä kyllä aika pitkään mietin, että onks tää nyt vörttit. Vois kyllä vaan jäädä sänkyyn ja Kuulemma ei mitkään parhaat yöunet totesi aamulla, että ihan kuin olisi teltassa nukkunut. tosi kova toi tyyli, mut muuten aika vibe. On kyllä vibe. Ja tänään päästään tähän Lilluun spaan. Tai on se niin. Joo, tommoset tän kenjine. Okei. Tämmönen private bath. On se. Nice. Mut eikö se ole tuolla? Ei. Sulla vai? Hei, täällä on lastensa. Sä voit mennä jatkaa sun niitä. Okei, täällä on kaikki tosi pikku tilpehöörejä. Ei vitsi. Huomenna me mennään syömään. Mennään syömään illallista. Ja huomenna jatketaan matkaa eteenpäin. Tää Mount Fuji kylä on kyllä silleen aika hyvin koluttu läpi parissa päivässä. Yeah. Me oltiin varattu tänne 2 yötä, tai sä olet varannut 2 yötä, niin se oli kyllä ihan tarpeeksi. Monet ihmiset näköjään matkustaa tänne bussilla Tokiosta, tunti 50 minuuttia bussimatka. Mun mielestä tää oli kyllä aika kiva, että meillä on ollut silleen yöpaikka. Voitiin herää aamulla aikaisin, juosta katsoa nähtävyyksiä ja sit ottaa vaan easy loikoilla auringossa, niin I think this was perfect. Tää on tosi hyvä. Hyvä palautumispaikka. Joo. Koska huomenna jatketaan seikkailua. Vähän hektisempiin paikkoihin. Kiotoa, siellä on taas paljon nähtävyyksiä. Siellä on pari temppeliä tai jotain shrines ja sitten vähän kaupunkimeininkiä. Mennään kattoo vähän vaateliikkeitä taas. Surprise!